Tuli! Oh! Smackdown! Smackdown! Pois tieltä nyt vanha rouva päässä. En tanssi kansani pieni. Et tanssi. En tanssi, vaikka osaisin opettaa sua. Älä perkele. Niin vanha tanssinopettaja on nyt päästettävä läpi tästä. Ranks. Okei. Toimii! Ykkösellä tunge se sinne! Kyllä se pitää mennä kokonaisen, toi on huijaamista, ei tätä ei hyväksytä. Tiedätkö kuinka... Joo. Namia, tää on namia. Nyt tää kerran Juha kato ylöspäin. Ei joko 3 sekunti Afrikassa kuolee 1 lapsi nälkään. Älä ole afrikkalainen. Se oli hyvä. Mä oon juuri nähnyt teidän mahdollisesti. Kuvaat sä? No niin, samaa mieltä.